Kiitoksia Pekka ja Juha. Tämmönen kesken Jonnimainen esitys on tämä. No niin. Minä lupasin, että viimeinen biisi on, kun Pekka ja Juha esiintyy, mutta se oli vale. Nyt tulee varmasti viimeinen biisi. Ja niin kuin minä äsken sanoin, että minä olen käynyt oopperassa nukkumassa. Mutta kyllä minä olen kuunnellut siellä myös paljon näitä rooleja. Mutta yksi juttu, mikä sitten vähän tuntuu oudolta siellä, että kun nuo oopperalaulajat, ne laulavat todella hyvin, asiansa osaavia ihmisiä, mutta sitten kun ne pitää nauraa. Nauru on semmoista teennäistä ja tekopyhän tuntusta, että ja esimerkiksi Pajatson aariassa, niin siellä pitää nauraa kunnolla ja sydämellisesti, mutta kun ei taho lähteä. Olen sen verran käynyt oopperassa ja tiedän tasan tarkkaan. Ja nyt minä, Juha ja Pekka, haluaisin teille demonstroida, miten pitää oopperassa nauraa silloin, kun oikein naurattaa. Se pitää tulla suoraan sydämestä. Äläpä lähde Pekka mihinkään ja Juhakin pysyy paikallaan. Pekka, äläpä mene mihinkään. Ja jotenkin tähän malliin, että riemu kuljen kuin kuningas mä oisin, maantiellä herra. Vehkaporotiellä. Huonotiellä. Kirjavat vaiheeni kertoa mä voisin, nauran kultaamoa. Tämä jaksokin odottaa. Kotahan Samuli olla vähän nyt. Otahan nyt Samuli vähän. Kun Kaprin saarella näin mä kerran, siinä on kauniiksi hirveä harppu. Aivan hirveämpi kuin minua. Eks anopi? Ja kauhean. What is Rubikon? Katsokin nyt tällä lailla Pekka ja Juha pitää naurua sydämen pois. Hirveä harppu siellä oli vasta. Nyt hurmas katsen kauniin signorinan, siinä tahtoi mun satu tahtoi satu. Tulokepas, tule hyvä pojat, minä neuvon vähän miten laulet. Tänne päin. Espanja saavuin ja mustasukkaisuuden miehistä nähtäessä. Ei tuolla ole. Toisaalta naisten silmät saivat iloisuuden, viini taas vain.
Naurakee nyt tällaisen. Kiitoksia. Nyt sitten kahvia ja pullaa. Ja sen jälkeen kuka haluaa jäädä tanssimaan. Ja vielä sanon sitten illan isäntää, eli minä sanon, että milloin lopetetaan kello 02. No niin, olkaa hyvä. Musiikillinen anti on teille ohitse. Ja menkää nyt. Kiitoksia. Kiitoksia. Olette loistava yleisö. Yksi parhaista Vehkapurolla. Ehdottomasti paras.